Tänään mä pääsen Anja sunkaan kävelemään tämän torin läpi ja puhutaan vähän siitä, että miten tästä tuli kaikkinensa näin upea. Jos me mennään siihen hetkeen, kun me lähdettiin liikenteeseen, niin mä löin sulle Kasarmitorin pohjapiirustuksen. Minkälaisia ajatuksia sulle tuli siitä? Paljonkin ajatuksia ja kyllä tietenkin ensin lähdettiin siitä, että mitä sinne halutaan tuoda, mitä kaikkea ja sitten lähteä sijoittelemaan niitä. Eli missä kaikki yrittäjät on, missä on ravintolat, missä on lava, missä sijaitsee WC ja sitten tietenkin piti ottaa kaikkea teknisiä asioita huomioon. Tämähän on kuitenkin siis sinällään mielenkiintoinen tämä Kasarmitori. Tämä on iso tori, tämä on aivan Helsingin ydinkeskustassa, mutta tämä on ollut tosi pienellä käytöllä. Nyt kun me ruvettiin pohtimaan tätä tapahtumaa tänne, niin me huomattiin, että täällä olikin kuitenkin aika paljon erilaisia asioita, mitä piti huomioida. Taideteoksia, muistomerkkejä ja tosissaan sitten tämä kulku pitää olla niin kuin 4 suuntaan mahdollinen. Ja tää on hauskaa, mitä mä oon kuullut, mitä kaikki on sanonut, että vaikka täällä on yli 1000 ihmistä, niin ihmisillä on silti sellainen olo, että on täynnä, mutta että täällä pystyy liikkumaan. Miten se on mahdollista? Se on hyvin suunniteltu. No, se on just näin. Mutta tämähän on sinällään hienoa kuitenkin, että täällä on paljon saanut kiitosta se, että täällä esimerkiksi pyörätuoleilla pystyy liikkumaan erittäin hyvin. Joo, täällä on otettu huomioon, eli me ollaan tehty tänne alueita, mihin pääsee siis, että meillä on esimerkiksi korotetut loungeit tässä, mutta siellä on niinku mietitty myös toi luiska, eli pääset pyörätuolin kanssa tai lastenvaunujen tai muun kanssa. Sitten meillä on myös tehty Switch Trackissa sellaisia alueita pöytien alle ja muuta, eli helpottaa myös kulkua. Eli täällä on tämmönen mukulakivi tai nappulakivi maa monessa paikassa, niin sitten ollaan niiden kanssa tasoitettu ja tehty alueita, joissa on helpompi liikkua. Onko tää niin, että sä et ole vaan osannut päättää, että minkä värinen tästä superterassista piti tulla? Nimittäin kun mä katselen näitä anniskelualueita, niin nämä on niinku kaikki merkattu omalla värillä. Miksi? No superterassinhan ilme on tosi värikäs. Ja mä halusin tuoda sitä iloisuutta ja värikkyyttä tänne näin. Ja yksi syy sitten, minkä takia täällä on värikoodattu, eli täällä on eri alueet eri värisiä, niin se helpottaa ihan sellaista niin kuin käytännön asiaa. Et siinä mielessä kun mietitään, että tää on ihan täynnä porukkaa ja ajatus on kuitenkin, että kun sä tuut tänne terassille, niin sä voit hakea ruokaa mistä vaan pisteestä. Ja sit sä voit helposti kaverin kanssa koodata, että nähdään vaikka sinisellä alueella tai että missä sinä olet, niin olen tässä punaisella alueella tai sen edessä olevalla loungella. Siis mä huomasin nyt vasta, mutta siis tää ihan oikeesti nämä tolpatkin on niinku väritetty, koska mä mietin, että eihän nyt kukaan näe, että miten toi matto on, mutta siis tosissaan täällä on keltaiset matot ja keltaiset tolpat. Täällä on siniset matot ja siniset tolpat. Punaiset ja on vähän pinkkiä ja punaista. Joo. Miten sä päätit valita tämmöisen tyylin, että ikään kuin kaikki on ympärillä ja ihmiset sen keskellä? No tässä on ihan siis, tällä tavalla me saatiin määrällisesti tänne paljon enemmän näitä ravintoloitsijoita. Ja sitten tässä on ihan silleen, että tää tulee keskittyä, että kaikki tavallaan on samanarvoisessa asemassa ja päänäkymät on kuitenkin niin kuin lavalle, jossa tapahtuu. Näin yrittäjän näkökulmasta, niin toi on itse asiassa ihan totta, koska nythän tilanne on siis sellainen, nyt me ollaan saatu nämä ihmiset istumaan ympäri toria ja myös kaikkien kojujen lähelle, niin tää ei ole ihmekään, että yksikään ravintoloitsija ei ole tullut sanomaan, että mä oon muuten ihan väärässä ja hiljaisessa paikassa. Koska niin, mä olen jossain väärässä pimeässä kulmassa. Se on tosi tärkeää, koska nämä ravintoloitsijat on kaikki täällä yksityisinä yrittäjinä, niin heillä kaikilla pitää olla niinku ihan samat mahdollisuudet tehdä myyntiä. Hei, otetaan yksi tämmönen lounge tästä käsittelyyn. Joo, meillä on Fatboy Lounge tässä. Miksi terassilla pitää olla tämmönen? No, tässä on vähän tälleen ylempänä kivammin niinku, ja sit tässä keskitetysti, eli parhaat paikat näkee joka puolelle ja lavalle. Ja tässä on kiva vähän semmoinen kotoisa tunnelma, semmoinen kotiterassi. Niin, ja tää ehkä niinku jotenkin tiedät, että sä oikeuttaa myös semmoiselle pienelle hulluttelulle, että kun meillä on tietynlaiset ruokapöydät ja ruokapöydän tuolit tuolla ruoka-alueella, niin periaatteessa tässä pääsee käyttämään vähän mielikuvitusta, että on sohvia ja on nojatuoleja ja tuolla on lökösohvaa ja korituolia ja muuta vastaavaa. Pääsee istumaan silleen vähän rennommin ja sillä fiiliksellä, millä sillä hetkellä on. Niin. Tässä kun näkyy näitä kojuja, niin nämä kaikki kojuthan on samanlaisia, mutta sitten samalla ne on erilaisia. Kyllä, eli ne on väritetty, eli eri värisiä ja sitten vielä asiakkaat ovat vielä itse niitä saanut somistaa haluamansa mukaan. Ja tämähän on niin tosi magea juttu, että nämä kaikki on ihan erilaisia, koska superterassi on tosi värikäs. Mutta nämähän on ihan samat kopit, mitä on esimerkiksi käytetty joulutoreilla ja muilla, missä ne on kaikki ihan samanvärisiä ja samannäköisiä. Joo, mutta ihan eri fiiliksellä nyt. No ihan varmasti, joo.
silloin kun me ihan ekana päivänä laitettiin tätä tori pystyyn ja täällä ei ollut yhtään ihmistä, niin mä ihmettelin, että mikä tää koppi on, mikä tässä on vaaleanpunainen koppi. Mä rupesin miettimään, että ei tää välttämättä nyt koirille oo. Joo. Sitten mä mietin, että niinku, mikä tämän käyttötarkoitus on. Ja mä jossain kohtaa jopa mietin, että tää on varmaan vain hetken tälle, tää on lähes ihan kohta pois. Kunnes 3 päivää ehkä avajaisten jälkeen eräs daami tuli sanomaan mulle, että jos sä oot suunnitellut täällä torilla ihan kaiken, mutta mulla ei yhtään paikkaa, missä täällä voi äidit imettää. Pitäisikö mun mennä tonne pukukoppiin? Ja sit mä olin silleen, hei kun meillähän on tossa imetyskoppi. Sen ilme oli tällainen. Vau! Mä kerron tästä kaikille meidän lattemamma-ryhmässä. Mä olin silleen, Ja sitten kaikki lattemammat tuli tänne mutta sä näin. et varmasti ole ajatellut, että tämän loppukäyttötarkoitus on se, että tässä imetetään. Miksi pitää tämmöisiä elementtejä tuoda torille? Siis tämähän oli loppujen lopuksi äärimmäisen positiivinen asia. Kyllä, tää on niinku siis tämmönen löhö, eli täällä voi ottaa periaatteessa vaikka päiväunet. Joo. Ehkä täällä Hälinässä ei ehkä ole niinku päiväunia-aika, mutta tää on kivasti tässä jätskikioskin vieressä, että tähän pääsee istuskelemaan ja syömään jätskiä. Miksi keinu superterassille? Tämähän on ihan paras tämmönen kohtaamispaikka ja sijoiteltu myös silleen, että Insta-kuville ihan loistava. Täältä kun ottaa kuvaa, niin saa kivasti ihanat elementit näkyviin ja näkyy myös kivasti tonne lavalle. Ja kukkiahan ei ole koskaan liikaa. Joo. Tästä tulee aika semmoinen kesäinen fiilis. Kyllä mäkin olen tässä jo muutaman kuvan saanut ottaa ja se ei ole yhtään huono juttu superterassin kannalta, että tuossa on ylhäällä meidän logo. Jep. Tää on Bloom Deco vähän somistanut meille tämmöisen kiva elementin ja tää on mun mielestä tosi näyttävä. Tärkeä elementti tämmöisellä torilla, vaikka alkuun ajattelisit, tulisiko sinne keinu. Niin silleen, no ei kai nyt superterassille keinuutuu. Miksi ei voi tulla keinumaan kesäisesti? Totta kai kesäisesti. siellä pitää olla Totta keinu. kai. No niin, nyt me seistään täällä lavalla ja katsellaan, jos saan sanoa sinun ja minun luomustani. Tässä kun me katsotaan meidän eteen, niin tässä on siis tanssilattia tehty. 150, 200. 204, joo. Joo, jotain sellaista. Miksi? Miksi? Tässähän on nyt kiva tasainen alue. Täällä on kuitenkin taas edelleen, mistä jo puhuttiin aikaisemmin, niin tää nappulakiveä. Tässä on kivempi mennä sitten tasaisemmin ja tästä voi tanssia, jorata. Täällä on hyvä meininki, niin täällä pääsee ihan oikeasti sitten niinku. Se on just näin, koska tanssit on tällä hetkellä aika lailla muotiin, niin tiedätkö tämmöiset tangoillat ja muut, niin tässä kuule parketilla pystyy kivasti pistää menemään. Sen lisäksi meillä on mummodiskoja ja muita, niin pitää ottaa huomioon, että tässä pystyy paljon turvallisemmin jammaamaan. No, mutta täältä kun me katsotaan nyt sitten tätä koko toria, niin me tällä hetkellä varmaan lintuperspektiivistäkin vähän nähdään, niin sinällään me ei nähdä täällä yhtään lokkia, joka on aika harvinaislaatuista tämmöisellä torilla, missä on paljon ruokaa. Miksi ei täällä ole yhtään lokkia? Täällä on aika paljon lokkisiimaa ja nyt en osaa sanoa nippelitietoa suoraan, mutta se oli aika monta kilometriä. 14. 14 kilometriä. 14 kilometriä siimaa. Mutta huomaatko sä, että sitä siimaa ei näy ollenkaan? Ei. Minkälaisia ajatuksia tuli siitä, kun ehdotettiin, että mitäs jos tänne tulisi sauna ja tänne tulisi kylmäallasta ja muuta, niin peukkoa pystyy. Oli oikeasti tosi ihanaa. Siis mun mielestä tässä on kaikista kivointa ollut tässä suunnittelussa se, että täällä on erilaisia juttuja, mitä on saanut tänne tuoda tai tavallaan antaa niille paikat. Eli täällä on lähtenyt tosi paljon yrittäjiä mukaan tähän, niin mikä sen parempaa? No näyttää mun mielestä tosi kivalta. Ensinnäkin ne on ihan aitiopaikalla. Tässä on mietitty silleen, että saunan lautet on niin, että sä oikeasti voit katsoa keikkaa sieltä. Se on just niin näin. Ei ole kyllä montaa saunaa, mistä voit katsoa keikkaa suoraan lauteelta. Mieti Ressu Redfordin keikka. Mä voin katsoa sen saunan lauteelta, mutta samaan aikaan Ressu Redford voi keikan aikana nähdä mut saunalla. Kyllä. Mä en tiedä, en ainakaan projektin alkuvaiheessa sanonut, että tänne tulee podcast-studio. Se tuli vähän niin kuin siinä matkan varrella se idea. Yllärinä. Ja tää on ihan täydellinen. Tää on aika hyvä paikka. Mun on pakko sanoa, että tää podcast-studio on ollut ihan mahtava. Täältä siis tehdään joka päivä arkiaamu-ohjelmaa 10-12. Täällä on kajarit ja se kuuluu tonne torille. Eli tää ei ole pelkästään vaan ja ainoastaan niin kuin kaupallinen yhteistyö, vaan tääkin on oikeasti sisältöä tuottava elementti täällä torilla. Ihan siinä, missä saunat ja kylmäaltaat ja kaikki tällaiset. Koska niin kuin ihminen, jos se haluaa ruokaa, niin se voi tilaa sitä kaupasta. Mutta jos se tulee tänne torille syömään, niin se haluaa saada jotain vähän ekstraa. Hauska elementti on myös nämä matot. Joo. Ilman tätä mattoa, niin tää olisi vaan ja ainoastaan kontti, mistä on tehty podcast-studio. Mutta niinku pienellä muovinpalalla tästä on yhtäkkiä saatu. Onko tämä muuten sattumaa, että tää on muuten podin väreissä? No itse asiassa Swiss Trackilla on tosi paljon näitä värejä ja meillä vähän niinku sattumalta jäi itse asiassa vähän yli tosta toisesta alueesta ja sit sopii aika kivasti väreihin, niin
tää on tosi helppo asentaa, niin naputettiin lopusta sitten tähän tämmönen kiva pieni terassialue. Tää toi tavallaan tän yhteen sitten. Ja sitten tähän tuotu vähän, tiedätkö, samanväristä penkkiä ja pöytää, niin tässä voi kuule vetää aamulla aamukahvia ja Sumpit ja kuunnella podcastia. niin, tossa noin kun tossa Podmin tähdet juontelee, niin sä voit olla tässä silleen niin kuin, että onhan tää superterassi. Tää on aika super. Anne, kiitos. Good job. Kiitos.